Moi Antti ja tervetuloa uuden Parkit haltuun -jakson pari. Hei Helmeri, missä me tällä kertaa ollaan? Me ollaan tultu tänne tuttuun ja turvalliseen Leppävaaraan. Tää on hieno iso parkki, missä ollaan pidetty monta kertaa esimerkiksi SM-kisat, summerjamit, legendaariset summerjamit. Ja me ei olla oikein Moosenkaan koskaan itse päästy edes ajaa tätä parkkia kunnolla, niin ajateltiin, että tullaan teille vähän esittelemään, että jos sä et ole koskaan ollut täällä, ja otetaan parkki haltuun niin sanotusti. Oho! En olisi voinut paremmin sanoa. Tervetuloa jakso pari. Nyt kun on isot aurinkoiset kelit, lämpimät kelit tulee, niin muistakaa käyttää aurinkorasvaa. Meillä on tänään tällaista 20 mediumia. Melkein voisi olla enemmän. Mä käytän aina sitä 50, että sit ei pala. Ei tuu melanoomaa, ei tuu ihosyöpää. Mutta tänään meillä on testissä Ocean Respect Nivea Sun Protect and Moisture. Miten tätä käytetään? Kun te käytätte aurinkorasvaa, niin laittakaa sitä ekaksi. Vaikka toho. Suojettavaan kohteeseen. Nyt mulla on tossa tommonen käsi. Niin sit vaan kattokaa tällaisella ihanalla käsifiiliksellä. Tekniikka, pyörivä liike. Wax on, wax off. Jos ette tiedä, käykää katsoa Karate Kid. Mr. Miyagi kertoo teille, että miten sitä rasvaa laitetaan käsiin. Tän jälkeen muista pestä kädet. Pese kädet. Koska jos et pese käsiä, sulla on kädet aivan rasvassa, niin tanko lentää. Et saa kiinni gripeistä. Tulee liukka. Tulee front scooter flippejä helposti. Kyllä. Mutta pestää vielä kädet. Pestää kädet. Mihin sä et matkalla? Mä ajattelin mennä pesee tänne jokeen kädet. Koska juomavesi on tärkeet. Juomavesi on tärkeetä. Nyt on kuuma, ei käytetä sitä. Mieluummin pesen kädet tässä ja juon vettä kuin toisinpäin niinku pullosta. Just näin. Otetaan tosta kato vähän. Tämähän on ihan kuule puhasta vettä. Ai että. Se oli runo. Onko vesiliukosta rasvaa? Water resistant. No niin, eli tämä ei auta. Loput pyyhitään sitten housuihin. Joo. Vähän silleen Moose, että lähdetään niinku tältä puolelta parkkiin. Ja lähdetään pikkuhiljaa kääntyä tonne juustolle päin. Täällä nurkassahan on tällainen niin kuulisekseni. Aina pitää olla tavoitteita. Niin päivän tavoite, että mä jostain saan tänään tehtyä fingervipi. Juma. Mä en muista, koska mä oon viimeksi tehnyt fingervipi. Ja mä veikkaan, että täältä löytyy kyllä paikkoja, mistä pääsee niinku pyörittää sen kivasti, joten se on tämän päivän tavoite. Katsotaan, toteutuuko tavoitteet. Alkulämmöt on tärkeitä ja mullahan tuossa taustalla tää pieni reisi, takareisivamma, niin otetaan alkuun ihan vaan semmoset hyvät pumppailutreenit. Tässähän on yksi niinku tämän parkin näistä flyboxeista, mitä käytetään paljon. Eli hypätään täältä ja ländetään tonne. Palataan siihen myöhemmin. Nyt meillä on pari pumppauksen jälkeen, niin meillä on hyvä tatsi, hyvä lämpö. Niin lähdetään tonne päin. Ja tässä on ihan perus tällainen hyvin vahattu letke. Joo. Kurvi tossa noin. Niin lähdetään tekemään siihen. Otetaanko satku fiftari, feikki fiftari ja satku hiili ulos. Okei. Okay. Kato. Ois voinut liukua paremmin, ois voinut ehkä ländää paremmin, mut yleisö approvas, niin silloin mennään eteenpäin. Yleisö approvaa, se on silloin onnistunut suoritus. Rainbow! Otetaanko klassikko? Hattutemppu. Hattutemppu, okei. Hattutemppu, lähdetään hattu. Tää on Special Visio. Tervetuloa tänään Special Vision pari. Tänään Special Visionissa meillä on hattutemppu. Vedetään Rainbow Raili. Tarkoitus on Rainbow Raili aikana saada hattu vedettyä selän takaa ja takas päähän. Okei. Okay. Musta tuntuu, että me joudutaan ehkä vähän vahaa. Mä käyn hakee vahan nopeasti. Mä näytän teille, että miten sä vahaat letken tai kurbin tai minkä vaan oikeaoppisesti. Tervetuloa tänne vahausnurkkaukseen. Tää on itse asiassa Moose. Tää on Finnscooter Live -palkinto 7.4.2021. Ei, kuka ei lunastanut? Kynttilä. Joku ei oo lunastanut. Legendaarinen kynttilä. Tiedättekö miten aina vahataan? Otetaan semmosia pitkiä vetoja. Näin. Voidaan ottaa tällainen oikein pitkä veto. Tällainen. Näin. Ja sit mennään loppuun asti. Näin. Pitkä veto vedetään näin. Ja näin se liukuu. Ja nyt te osaatte vahata kurbin, reilin tai minkä vaan. Se oli Special Visio tällä kertaa siinä. Kiitos kun katsoit ja jatketaan eteenpäin. Keskellähän on tää
niin, kuin niin sanottu flyboxilinja. Jos meillä olisi ollut Oiva mukana täällä, se olisi pystynyt näyttämään, koska tämähän on Oivan lokali. Pitäisikö meidän mennä tänne vähän niin kuin isommalle letkepuolelle? Okei. Okay. Meillä on ehkä yksi omalaatuisimpia London Cafeja. Tää on tällainen aaltomainen, mutta kuitenkaan sä et voi ajaa sitä niin kuin normaalisti ylös. Viippi pyydetty. Viippi tehdä. No niin, äsken oli tämmönen nimmarin kirjoitus hetki. Soitettiin Oivalle. Oiva tulee kans fiittaamaan kohta, mikä on hyvä, koska saadaan oikein hyvin tää parkki haltuun, mutta lähdetään me jatkaa. Meillä on ollut semmonen näissä parkit haltuun videoissa, että niinku faivoa pitäis aina johonkin saada. Liukoskohan tää faivoa? Jos me saatais tähän frontti faivoa, jatketaan tätä traditiota. Joo. Faivous on aina se, että on pakko vaan uskaltaa siihen asentoon, sit se menee. Yksi tuplavippi kysytty, niin kokeillaan. Muistakaa aina juoda, kun on kuuma keli, muistakaa juoda vettä, koska ai että. Mennään seuraavaksi tälle isolle letkelle, eli fiiblappi tähän päälle. Siitä hyppään tähän satku tänne. Vai snitti ja siitä vielä. Hiili pois. Hiili pois, kuulostaa vaikeammalta. Hiili pois. Okei, okay. No lähdetään koittaa sitä. Se on vesihuikka, se pitää miehen tiellä. Tilatkaa kanavaa. Kyllä, just näin. Siinä. Laittakaa tykkäys tähän videoon. Kyllä. Nyt heti. Kuulitko? Tilatkaa heti. Tulit sä fiittaamaan meidän parkit haltuun jaksoa? Joo, tuli vähän tänne näin. Tää oli kuulemma hyvä meininki. Soitti mulle niistä. Mä olin silleen, että kyllä mulla on pakko tulla. Kyllä. Kyllä. Onks meillä ollut hyvä meininki tänään? No niin. Mä skippasin ite nää flyboxit tästä. Suosiolla jätin. Mä jätin niinku mestarille. Okay. Pitäisikö Helmeri tehdä silleen, että koolaa mulle jotain temppua? Mä ajattelin, että mä tulisin tuolta eka. Ja sit kun mä tuun takaisin, niin mä vedän tästä backkari, koska sitä on paljon pyydetty. Okei. Okay. Koolaa mulle jotain temput tuolta suunnasta. 360. Okay, tuo rukki. Rukki, okei. Okay. No mä oisin halunnut nähdä kolme. Okei, okay, lähtisikö dekade? Onks paha? Oi koo, lähtee kyllä. Okei. Okay. Mistä, kun mä tiedän, että se tekee niin korkea. Eli mä ja Mika järjestetään skuuttileirejä kesällä vähän ympäri Suomea. Esimerkiksi Lohjalla, Hyvinkäällä, Porvoo, Jyväskylässä, jne. Tossa on kaikki noi mestat. Ui. Jos sä haluat katsoa, niin laita video paussille. Tästä jos sä skannaat sun kännykältä koodin, niin pääset suoraan ilmoittautumaan. Ja tuolta sähköpostit saa lisätietoa. Finnscooterin sivut löytyy kans lisää. Tässä on muuten kaikki sponssit ja etikki on lähtenyt kans. Ne on luvannut meille aika hyvät osat. Ja Finnscooterin tulee kans aika hyvät osat, niin shoutout Finnscooterin ja etikki. Video alussa puhuttiin, että tässä on tällainen flyboxi ja säästetään tätä ehkä johonkin. Niin Oiva sanoi, että kyllä tästäkin varmaan se backeri voisi lähteä. Tai ehkä jotain muutakin. Koska mä just tulin tänne parkille, niin mä tein ehkä jotain muutakin eka. Just, ja joo, sit, joo. Sit backeri. Mä oon tehnyt tästä backeri kerran vuonna 2018. Okay. Ja siitä nyt on aika. Tästä. Ja tosiaan otettu tätä juustoa. Tää on se niin kuin, mitä me sanottiin, se maamerkki. Tämän parkin maamerkki. Ja nyt kun Oiva on täällä, niin mä uskon, että Oiva pystyisi nappaa siihen varmaan jotain meille. Oiva on paras. Ei oo muun tekemä, mä lupaan. Mitä tulee juustoa? Varsi sisään ja varsi ulos. Okei. Sisään fiittoon. Mitä, Mika? Moi. Moi moi. Aika tatsis se on kyllä, hei voi muuta sanoa. Mä voisin vetää tähän juustoa vielä jotain, tää on shoutout Matias Rantakokolle, mä teen back bluntin tähän. Toi on paha. Toi vaatii on tarkkuutta. Niin sanottu juusto höylä. Se napsa. Mä en voi luvata, että tää menee ekalla. Oho!
Kattokaa mitä mä ostin Ranskasta. Sulla on hienot lasit. Thanks. Elikkä nyt kun me lähdetään oikeesti niin tekemään oikeesti tota, ja mä en oo pitkä aikaa tehnyt, niin pistetään kypärän päähän, koska mä en oo ihan varma tosta, että miten se ländi tulee. No, pitäkää kypärää päässä, se suojaa. Viisaita sanoja. Viisaita sanoja täältä. Pistäkää korvan taakse, vinkit haltuun. Aivot tuli. Tanko otsa. Mitä kävi? Tuli tanko otsa. Harmin paikka. Nyt tuli dramaattisia vaiheita tähän. Ei siihen siis hirveästi satu, mutta aukes vaan. Nyt on naama käyty, pistettäis kuntoon. Onneksi oli Mika. Mika antoi mulle Pikachu-laastarin. Nyt on kaikki hyvin. Tuli pikkuvekki, ei ollut hirveä paha. Mutta kuitenkin päähän tuli isku. Aina jos tulee päähän isku, niin sit kannattaa ottaa sen jälkeen ihan chillisti. Ei kannata mitään temppuilla, koska pitää levät. Ollaanhan me nyt mun mielestä saatu jo aika hyvin tää parkki haltuu tässä. Me voitais ehkä ottaa Mouse vielä sellainen lopetus tonne jätskikiskalle. Oi joi joi joi. Mä katsoin, että käydään hakee kesäjätskit. Pelipala tsekki, sitä me ei olla tehty. Täällä on itse asiassa mun mielestä kauppoja jossain tuolla päin. Rullausmatkan päin. Kauan tässä ei Mika rullaa kauppaa. Täällä lasilla 5 minsaa. Näillä renkailla 3 minsaa. Kaupoissa nyt finchmooter.com. Käy koppa. 35 euroa kappale. Käykää muuten katsoa mun vlogit ja käykää tilaa mun kanava. Linkki tossa alhaalla. Riimi. Me oltiin 3 viikkoa maailmanmatkalla ja mä kuvasin vähän reissua. Sitä haluttu nähdä Suomen parasta skuuttikontsoa, niin menkää katsoa. Lähetään hakee jäde. Mulla on aina klassikko, mä otan vanhaa ja vaniljaa. Oi oi oi. Jos se on siellä, mä otan sen. Banaani on selkeästi ollut suosittu. Banaani on suosittu. Appelsiini voisi olla kans aika jep. Mä voisin ottaa yhden appelsiini jätskin. Vohveli. Oi, oi, oi. Mitä sä olet, Mika? Banaani jäätelö. Matin tuttuun tyyliin. Tässä oli Leppävaaran parkkiesittely. Kiitos, kun olit mukana. Arvosana, kyllä tää on helppo 5/5. Kyllä niin kuin Lepuskissa on kaikkea, mitä skuuttaja tarvitsee. On toi yksi Suomen parhaimpi parkki mun mielestä. Ei voi muuta antaa kuin täydet 5/5. Jäätelö. Tää on ehdottomasti, hei kesä on täällä taas ja jäätelöt sulaa, niin se jäätelö helppo 5/5 myös. Mä annan myös 5/5. Mä annan yhden miinuksen, mikä ei vaikuta pisteisiin, niin kuin tavallaan miinusmerkin siitä, että toi Angry Birds -puisto on tässä ihan vieressä. Ja sieltä tulee aina kaikkia pikkulapsia semmoisilla ihan ihme vekottimilla tonne parkille. Ja toi on aika ruuhkainen. Tätä on tosi vaikea ajaa niin kuin siihen päiväsaikaan, kun siellä pörräilee kaiken näköistä. Tossa on niinku, toi on yksin maailman paras parkki. Jos siellä on paljon porukkaa, se on tosi vaikea tehdä mitään linjoja. Siellä pystyy tulla pimeistä kulmista niin paljon surffailla niiden flyboxia alta, mennä sieltä takaa porukkaa. Se on miinus. Kattokaa, ette te törmää kenenkään, kun tutte tänne. Mut tulkaa ihmeessä, koska tää parkki on se 5/5. Pistäkäähän ihmeessä kommenttia tulemaan, mitä tykkäsitte videosta. Ja pistäkää myös kommenttia, että mihin parkille pitäisi mennä seuraavaksi. Ja pistäkää kaikkea muutakin kommenttia. Teidän kommentteja on kiva lukea. Jättäkää tykkäys. Ja jos ei ole FinScooterin kanava vielä seurannassa, niin pistäkää seurantaa. Ei muuta kuin hyvää kesää kaikille.